sitten seuraava toinen video, niin tämä jatkuu siitä videosta, mikä on oma kotitalo maalla, tiilitalo, niin tämä pihalla on tuommoinen ihan luonnon metsä ollut 50 vuotta metsäreuna, missä meidän talo on ollut metsän reuna ja peltomaisemaa, niin mä tästä aamulla mieleen sanoja, kun join kahvia ja sytytin vähän kynttilä joulumielessä aamulla ja joulun.
viime toukokuun, niin mä vedin sen mökin. Työmaan mökin, se parakin, niin mä kaasin sen tuolla vetokoukulla. Hinausköydellä, niin mäkin nurin ja seinän levykerralla, niin purin sen työmaan parakin levykerralla, niin panttiinkin kerralla ja villat ja tessäkkeihin. Ja siellä on villat ja kaikki syöty, ja siellä on hiiren ja myyrän pesiä. Mukava, kun se on lukko ja lukko.